tervetuloa mukaan taas tähän meidän yhteiseen pohdintaan. Meillä on nyt käsissä materiaalia Suomen seulonta- ja ehkäisypalveluista. Ja sukelletaan nyt siihen, mitä kaikkea sieltä oikein nousee. Joo. Eli katsotaan vähän, miten nämä tärkeät terveyspalvelut meillä toimii ja mitä ne just sulla kuuntelija voisi merkitä. Juuri näin. Eli kuka näistä vastaa, mitä kaikkea siihen kuuluu ja miksi ne on niin tärkeä pala tätä koko suomalaista terveydenhuoltoa. Kyllä. Lähdetään liikkeelle. Lähdetään vaan. Aloitetaan niistä seulonnoista. Aineistossa korostuu se, että vastuu on hyvinvointialueella. Siis näillä uusilla, jotka hoitaa sote-palvelut. Jep, just näin. Ja ne ei ole mitään irrallisia juttuja, vaan osa ihan valtakunnallista lakisääteistä ohjelmaa. Miksi just nämä on lakisääteisiä ja maksuttomia? No, se on tosi olennainen pointti. Se lakisääteisyys tarkoittaa, että hyvinvointialueiden on pakko ne järjestää asukkailleen. Niitä ei voi jättää pois. Okei. Ja se maksuttomuus taas, niin se takaa sen, ettei osallistuminen ole rahasta kiinni. Eli pyritään siihen, että kaikilla olisi samat mahdot. Joo, just. Tällä yritetään kaventaa niitä terveyseroja ja varmistaa, että mahdollisimman moni hyötyy siitä, että joku sairaus löydetään ajoissa. Tai jopa estetään kokonaan. Aivan. Eli investointi kansanterveyteen, niin kuin sanoit. Kyllä, just se. Ymmärrän. Eli tasa-arvo ja terveyden edistäminen. No miten seudontoja tähän ohjelmaan sitten konkreettisesti kuuluu? 3 päätyyppiä nousi esiin. Pitää paikkansa. Eli ensinnäkin on rintasyövän seulonta. Se on mammografialla 50-69-vuotiaille naisille. Ja kuinka usein? 2 vuoden välein. Ja toisena sitten kohdun kaulansyövän seulonta. Se on papakoe. Joo. Ja se taas kohdistuu 30-65-vuotiaisiin naisiin ja kutsu tulee 5 vuoden välein. Nämä on ne vakiintuneet syöpäseulonnat. Selvä. Ja se 3. oli sitten raskauden aikaiset seulonnat. Ne kuulosti aika monimutkaisilta. Mitä niillä haetaan? Joo, raskaana oleville tarjotaan useampia tutkimuksia. On se varhaisraskauden yleinen ultraäänitutkimus. Tiedäthän siinä viikoilla 10+0, 13+6. Mhm. Sitten on sikiön kromosomipoikkeavuuksien seulonta. Se voi olla verikoe aikaisin raskaudessa tai sitten myöhemmin seerumiseula. Okei. Ja sitten vielä myöhemmin raskaudessa on ultraäänitutkimus, jossa katsotaan tarkemmin niitä rakenteita, että onko siellä jotain poikkeavaa. Aha. Eli tarkoitus on antaa tietoa raskauden kulusta ja sikiön voinnista, jotta voidaan varautua, jos jotain haasteita ilmenee. Selvä homma. Eli seulonnat on siis tosi tärkeitä varhaisessa toteamisessa ja riskien kartoituksessa. Mutta siellä sun materiaalissa puhuttiin paljon myös ennaltaehkäisystä vähän toisella tavalla, ehkäisypalveluista. Mitäs niistä nousi? Joo, no se ehkäisyn neuvonta on myös hyvinvointialueiden lakisääteinen tehtävä. Ai sekin on laissa. Kyllä. Ja se tarkoittaa sitä, että asukkailla on oikeus saada maksutonta ehkäisyneuvontaa. Ihan siis sitä keskustelua ja apua sopivan menetelmän valintaan. Okei. Tämä kaikki tähtää siihen seksuaali- ja lisääntymisterveyden edistämiseen. No mistä sitä neuvontaa sit saa? Onko se jossain yhdessä paikassa? Ei suinkaan, ja se on hyvä juttu. Sitä saa aika monesta paikkaa. Terveyskeskuksista tietty, sairaaloistakin voi saada, mutta tosi tärkeää on myös koulu- ja opiskeluterveydenhuolto. Aivan. Ja työterveyshuolto, eli pyritään siihen, että ne palvelut olisi helposti saatavilla eri elämäntilanteessa. Joo, toi kuulostaa järkevältä. Eli neuvonta on aina maksutonta ja sitä saa laajalti. Mutta miten sitten ne itse ehkäisyvälineet, niin kuin pillerit tai kierukat? Siitä oli joku juttu siinä aineistossa. Joo, ja tässä tullaan siihen mielenkiintoiseen kohtaan. Eli vaikka se neuvonta on aina ja kaikkialla maksutonta, niin se, onko ne itse välineet, pillerit, renkaat, laastarit, kierukat, maksuttomia, se riippuu ihan hyvinvointialueesta. Ai jaa, eli ei ole sama systeemi joka paikassa. Ei ole. Tässä on alueellista vaihtelua. Ei ole yhtä valtakunnallista linjaa siihen, onko ne valmisteet ilmaisia kaikille. Toi on aika jännä yksityiskohta. Eikö se tavallaan luo vähän eriarvoisuutta, vaikka neuvonta onkin ilmasta? Miten aineistossa tätä käsiteltiin?
Siinä just tuotiin tämä vaihtelu esiin, mutta samalla kerrottiin, että tosi monet hyvinvointialueet on päättänyt tarjota mitä välineitä maksutta erityisesti nuorille, esimerkiksi alle 25-vuotiaille. Ahaa. Eli vaikka semmoinen täysyhdenmukaisuus puuttuu, niin just nuorten tukeminen näyttää olevan aika yleinen suuntaus kuitenkin. Okei, eli vaikka valtakunnallista linjaa ei ole välineiden maksuttomuudelle, niin nuorten kohdalla on monessa paikassa kuitenkin panostettu. Ja voihan sen kuvitella, että just nuorelle se kynnys hankkia ehkäisyä madaltuu tosi paljon, jos ei tarvitse miettiä sitä hintaa. Just näin. Se nähdään tärkeänä keinona tukea nuorten seksuaaliterveyttä ja ehkäistä niitä ei-toivottuja raskauksia. Joo. Se on osa sitä samaa kansanterveydellistä ajattelua, mikä on niiden seurontojenkin taustalla, ennaltaehkäisy ja terveyserojen kaventaminen. Selvä juttu. Eli jos vedetään vähän yhteen. Suomessa on siis aika vahva lakiin perustuva systeemi sekä tärkeille seuronnoille että ehkäisyneuvonnalle. Hyvinvointialueet vastaa järjestämisestä. Kyllä. Ja tavoitteena on kansanterveys ja tasa-arvo. Ja se maksuttomuus on tosi keskeinen periaate, ainakin seulunnoissa ja siinä neuvonnassa. Vaikka välineissä onkin sitä alueellista heittoa. Juuri näin, kiteytettynä. Nämä palvelut on osa sitä perustaa, mille suomalaista terveydenhuoltoa rakennetaan. Pyrkimys tarjota kaikille mahis huolehtia terveydensä. Tämä selkeytti kyllä kokonaiskuvaa tosi hyvin. Ja vaan miettimään, että kuinka hyvin ihmiset ylipäätään tietää näistä palveluista. Siis siitä, että ne on tarjolla ja usein maksuttomia. Ja osaako ne hyödyntää niitä? Se voisi olla semmoinen pohdinnan paikka sullekin kuuntelija. Hyvä pointti. Mutta hei, tältä erää tämä meidän syvä sukellus Suomen seulunnan ja ehkäisypalveluihin alkaa olla paketissa. Toivottavasti tästä jäi sulle jotain käteen ja sait uusia ajatuksia. Joo, ja jos sulle heräsi mitä vaan kysyttävää tai mietteitä tästä aiheesta, niin laita ihmeessä kommenttia tulemaan sinne keskustelun yhteyteen. On aina tosi kiinnostavaa kuulla, mitä ajatuksia nämä tärkeät palvelut just sussa herättää. Juuri näin. Kiitos mielenkiinnosta ja kuullaan taas. Oikein hyvää päivän jatkoa.